Olkaa valmiina, pojat. Kohta alkaa tulla koordinaattia. Valmiina ollaan. Antaa tulla vaan. Herra kenraali, sopisiko teille joku aika tänään? Haluaisin tehdä pienen haastattelun. Mikäs siinä? Katsotaan, minulla on ohjelma täällä. Joo, me sovimme kello 14.15. 14.15. 14.15. Eipäs, minun täytyy olla kerhalla kello 17.00. Ei kun 17.00. Virty suunnattu! Toinen suunnattu! Toinen. Silloin tavataan. 17.00. Sako, tultaa! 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 Sitten katsomme niitä koordinaatteja. Mihinkäs meidän piti ampua? Ei se ollutkaan vielä mitään, pojat. Kometa takas! Myöhäistä. Matkalla on jo. Ja taitaa tulla juuri lähelle sitä paikkaa. Etsytä pikaista maastoutumista! Kirpalle suojaan! Anteeksi, että myöhästyi, mutta te olette jo ilmeisesti aloittaneet. Mitä, ei me vielä aloitettu, mutta joku aloitti. Elästi, Tarna, ottakaa selvää. Meitä ammuttiin, mutta mistä syystä? Kyllä, herra. Jos minä ottaisin, herra kenraali, esimerkiksi moottoripyörän ja kipasisin tuliasemassa katsomassa, kävisikö tämmöinen päinsä? Kyllä käy päinsä. Ottakaa ministeri Tuuran mukaan. Hän on meistä kaikkein tärkein. Minä olen vastuussa hänestä. Selvä on, herra kenraali. Äkkiä sitten. Tule! Minä te olette menossa? Mä luulin, että olette päässyt siviili-ikkunahommiin takas. No niinhän me päästikö, mutta joku idiootti keksi nää sotaharjoitukset, kun mä ajattelin, antaako olla yhtä hämminkiä. No mihin te olette menossa? Tuliasemaa etsitään. No sinnehän mekin ollaan, hypätkää kyytiin. Ei tänne mahdu. Eihän tää mikään linja-auto ole. No kyllä soputila antaa nää kaveritten kesken. Joo, messä sörsäsö siihen ja ärsky hyppää sinne Tarikalle. Ja sitten mentiin, pojat. Tähän me ollaan annettu mitään koordinaatteja. Puhumattakaan mistään tulikomennosta. No mutta kapteeni, siellä välittää saanensa välitettynä täältä. Teidän komentonne. Kuulkaas, Eversti Kaarina. Mä olen aina sanonut, että puolustuslaitoksessa mennään liian pitkälle käskyjen antamisessa ja määräysten toteuttamisessa. Riennetään toteuttamaan käskyjä, joita ei ole vielä annettukaan. Joku raja, joku... Suhteellisuus se täytyy olla käskyjen toteuttamisessa. No mutta yritetään uudestaan. Pensa, siitä on lopussa. Sillä lailla. Odottakaa, minä pyytän apua. Huomio kieku, täällä kaiku, kuuluuko? Hyvin kuuluu. Täällä kieku, kuuleeko kaiku? Tää radio on mennyt varmaan siinä räjähdyksessä rikki, ei kuulu mitään. Kuuleeko kieku, täällä kaiku, huomio. Kuuleeko kieku, täällä kaiku, huomio. Herra kenraali. Niiden radio taitaa olla rikki. Jälkää. Ei kaiku kyllä. Ei auta muu kuin kävellä sinne tuliasemaan. Onneksi sinne ei ole pitkä matka ja mulla on tää kartta. Voimme suunnistaa suoraan tuosta metsän läpi. Ryhmä, seuratkaa. Sanoitko sinä, että sinne ei ole pitkä matka? No kartan mukaan ei ole. Nyt on rämmitty kohta 2 tuntia. Tätä menoa ollaan pian Ruotsi. Sitä vaaraa ei ole. Ruotsihan on tuolla päin. Vetta! Gustav! No ketäs nuo oli? Hei sen. On taitettu sittenkin eksyä, sillä Ruotsissa ollaan. Maamerkit on kyllä aika selvät. Oletko sinä idiootti johdatunut meidät vieraan valtion alueelle? Siltä vähän vaikuttaa. No tämähän on skandaali. Suomen puolustusministeri on joukkoinen Ruotsin alueella.